oikein hyvää lauantai-päivää, jengi. Tänään on 20.8. ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että sorsastuskausi on alkanut. Ja tänään mä oon matkalla mökille ja Keni ja Faija venaa siellä, niin koitetaan päästä mahdollisimman äkkiä perille, niin päästään tuohon iltalentoon. Mulla on 90 kilsaa rangea tankissa, niin tässä on pakko käydä tankilla välissä. Lyödään tankki täyteen, jatketaan matkaa mökkiä kohti. Jotenkin niin mulla tuli nyt tämmönen blackout, että mä en muistanut, että tankki oli tuolta toisella puolella. Jätetään tohon noin. Niin joo, mut nyt lyödään tankki täyteen ja sit mennään jatkaa matkaa. Ei muuta kuin paranee vaan tää homma. Tää mittari ei toimi näköjään, niin siirrytään seuraavaan. Nyt täytyy sanoa, että on niinku pikkasen säätöä. Tämmöisestä mä en oikein tykkää. Vauhtia pitää olla, niin silloin asioita tapahtuu. Nopeet liikkeet on näyttäviä, niin kuin se sanonta menee. Kokeillaan nyt vielä tätä. Go. Täytyy ne karstat putkestakin välillä polttaa, niin tossa ne palaa hyvin. Nyt ollaan mökkitiellä. Mun on pakko kokeilla vähän. Neliveto, niin voi vitsi, että lähtee. Ihan oikeesti. Tää on niin siisti. Hyvä auto. Tuolla on ilmeisesti toi Faija ja Keni, niin ne on nyt rannassa jo. Ne on siellä kyttäämässä, jos sieltä tulee jotain lintuja, niin Niin, kohta nähdään nekin. No niin, siinä on meidän kaksi kunnon mettämiestä. Nyt on oikeet kuteet päällä. Maxfit-paidat. Joo. Toi on hyvä. Ja nyt kun on mettäkausi, niin mä otin tämän värisen repun käyttöön. Pitäähän se olla niinku metsästykseen soveltuva. Ei täällä voi olla mikään muun värinen reppu kuin vihreä, eiks niin? Tosta otetaan vielä drooni mukaan ihan läpällä. Ja sit vaan mökille. Mitä mettäukko? Ihan hyvä, no heitä mulla. No. No niin. Kunnon Rambo baby. Joo. Just sanottiin, ettei tarvii kun metsästys asuu tästä ylöspäin. Kaikilla on, Mikelläkin on. Ja otsasta ylöspäin. Ei tarvii muuta. Hirvee tuuli. Keni! Ammu jo! Kummalla me mennään? Veneellä vai tolla? Lautalla. Mä koitin ruotsin näin sorsiin. Veneellä. Eli tänään mennään veneellä. Viimeksi mentiin tällä. Se oli kova, kun me laitettiin tässä näkyy tätä kamoverkkoa. Peitettiin tää koko homma ja otettiin tuolit ja luoteja niin hemmetisti mukaan. Tai panoksia siis. Mut kyllä me itse asiassa saatiin. Eiks me viimeksi saatu? Kuinka monta? Kyllä me saatiin niin paljon, ettei muista kuinka paljon. Katsotaan, että sorsiin. Aito tämmönen. Tässä on siis leivä vaan. Niin ja sitten me otettiin viimeksi kans niin tää venootti. Tää ei oo vene eikä kanootti, niin tää on venootti. Laitettiin se tohon hinaukseen ja sit kaksi äijää meni sillä ja kaksi äijää oli lautalla ja sit me niinku kierrettiin semmonen poukama läpi ja se oli kyllä siistiä, mut jumalauta kun ampui siinä, niin se heilahtaa niin pahasti, että siinä ei meinaa pysyä. Terve Nopi, tules katsomaan. Moikka, joo ja univeemari, niin. Semmonen kaveri. Hyvä tyttö. Käydäänkö vähän vetää rundia ja katsoa mitä täällä on tapahtunut. Elikkä ainakin tosta on paljon lähtenyt. Pikkumökki on edelleen paikallaan. Tästä on puu lähtenyt, se oli aika iso. No täällä on yksi semmonen makee juttu, uusi asia. Nyt te näette sen. Eli toi.
kunnon nurtsileikkuri. Siinä on kolme tuommoista leikkuuterää tai leikkuria ja tota noin, niin tää on husse. Siinä on kunnon digimittaristo ja kaikkea. Ja tästä kun katsoo paljon tätä lääniä on, sitä menee tonne päin. Ja sitten tuossa sillan toisella puolella. Siinä on vielä jatkuu nurmikkoa, niin tota, on täällä niinku leikattavaa aika paljon. Nyt mä muuten huomasin, että tuosta on lähtenyt kans toi iso pöytä. Siinä oli nämä pitkät tasot silloin viimeksi päällä, niin sekin on lähtenyt. Ja sit tossa on noi, joo, siinä nyt kaikki on. Mut joo, aina että täällä niinku jotain töitä tehdään, niin täällä muuttuu aina sitten asiat vähän sen mukaan, mutta sillä viisiin. Tota noin, niin nyt te aletaan valmistautua tota metsästystä varten. Mun on pakko syödä muutama makkara ennen kuin mennään, mulla on niin hirveä kova nälkä. Niin sit otetaan vähän tyyntyy ja lähdetään etsiä joku hyvä spotti meille. Tossa on meidän pihvit, grillataan nää nyt, tossa on 9 pihviä. Mä veikkaan, että tässä on yhteensä ehkä joku, onks tossa pari kiloa? Pari kiloa varmaan. Joo. Nyt on hyvä. Marino, nyt on hyvä. Minkä mä ammuin? Ai vitsi, et on kuuma, ei saakeli. Hei Keni! Joo. Naapuri tulee tuolta. Joo. Puolesta meidän tonttiin. Niin. Esittele nopea sun ase. Sitten kerro jotain. Näitten aseitten lisäksi meillä on tää. Remingtoni. Ja tää on haulikko. En mä tiedä, mitä muuta voi kertoa. No lataa tää, nyt se. Lataa se vaikka. No näytä miten. Okei, okay, okei. Okay. Tuota nopi tulee pois. Joo. Nopi. Nopi tule. No niin. All right. Okay. Let's go. No niin, tuo on täynnä vettä. Anna mennä. Vittu, et meni oikein korva lukkoon. Niin meni. Ja pihvit paistuu. Tässä on niinku tosimiehen tämmönen annos. Kolme pihviä. Hyvä noni. Siinä on nonin annos. Katsotaan vähän pikkumekkiä kans. Joo, joo. Tää näyttää aika lailla siltä, miltä viimekskin jätettiin tähän kuntoon. Täällä on vähän lautaa aina lattialla ja tälleen, mutta näitä käytetään sitten kuitenkin. Niin tota, se on hyvä olla silleen, ne on helposti saatavilla. Yläkerta, mä veikkaan, että siellä on kaikki kans ihan jees, mä en jatka mennä sinne. Mut tää on kyllä kiva. Täällä on kunnon musavehkeet. Ja tota, nää on ihan siis vanhat, mut toimii ja lähtee aika hyvin tehokin näistä. Tää on semmonen makea Samsungi. Toimii kuitenkin. Ja tota, hei, tänne pikkumökkiin, niin me ajateltiin silleen, että tehdään tähän kulmaan joku semmonen niin kuin taso, mihin saa mikron, sit kahvinkeittimen, sitten tulee jääkaappi, ja sitten tähän näin, tämän tolpan ympäri, niin tähän tulee semmonen baaritaso, tai tämmönen, mikä se nyt on, baaripöytä siis nimeltään. Niin silleen, että kuitenkin tästä niin kuin pääsee kävelemään ohi, jos haluaa, ja tota, sit voi laittaa tähän kaikkiin juomia, että sit kun tulee kavereet tänne näin, niin se on kiva. Kiva laittaa siihen sitten. Ja tota, niin, sitten täällähän on ilmalämpöpumppu. Toi viilentää saakeli hyvin. Niin hyvin, että oikeasti kurkku tulee kipeäksi, jos se jättää liian kylmälle. Ja katsotaan vielä tänne näin sitten. Tällainen makee. Mun mielestä ihan jees. Sitten mietittiin vähän, että vaihdetaanko sohva johonkin toiseen, pitäisikö tänne ottaa sängyt tai jotain, mutta tota, kyllä tää nyt silleen istumapaikkaa on ihan okosti. Et tota, 4 tyyppiä ja tohon mahtuu ihan hyvin sitten. Saunahan on tossa toisella puolella. Semmonen lyhyt esittely tästä mökistä.
Noniin. Katsotaan vähän, minkälaisia varusteita mulla. Mä 4 vuotta sitten hommasin XXL:stä ihan tämmösen perus tosi ohuen tämmösen niinku kamosetin metsästyspuvun. Tosta näkee ihan näkyy läpi. Silleen, joo, tää ei oo ollenkaan siis paksu. Eli pointti on se, että peittää nämä käsivarret silleen, koska nämä oikeasti näkyy tuolla, että sorsat erottaa nää kyllä. Ja niin sit vähän tavallaan sopeutuu paremmin tommosen maaston sekaan, että jos haluaisi mennä semmoiseen. Sitten täällä on vielä lippis. Vaihdetaan. Toi on hyvä. Tää on kova. Kommando. Näin. Ei paljon nää. Mut tän voi heittää ylös taas näin. Mut mikä toinen hyvä juttu tässä on se, että ei tuu hyttysiä, kun heittää tän verkon. Kyllä tosta näkee läpi, mut mä en ikinä käytä. Mä heitän sitä aina tälleen päälle. Ja sit tässä on vielä nää tämmöset hanskat. Tähän kun olisi jossain menossa jonnekin Vietnamin sotaa. Ja sit siellä oli vielä sukat ja kalsarit. Ja kalsarit on mukana. Ei, tälleen näin. Nää on kyllä hyvät. Kokeillaan. Mä heitän nää byyset päälle. No. Ok. Nyt. No niin. Tosi. No niin. Se on hyvä puku. Eikö se ole? No, ei ole oikeesti kuuma. Vaikka siltä voisi näyttääkin, mutta tästä tulee ihan läpi. Niin kuin, että... Kyllä. Good. 79 äkää. Haluut ostaa, saat 90. It's good. Noni tyypit. Nyt lähdetään mettälle. Kamat messis. Vene valmiina. Lähdetään kattoo. Okei niin. No niin, nyt me ollaan tässä näin. Heitettiin ankkuri. Ja me sovittiin silleen, että faija ampuu sitten, jos tulee niinku tuolta suunnalta tai tonne taakse. Mä otan tästä niinku tälleen tonne noin. Ja Keni nappaa sitten koko ton puolen tai sieltä tuolta takaa, kun Kenillä on silmätkin selässä. Nyt on niinku tosi kyseessä. Nyt on haulikossa silleen, että ykköspiippu lähtee eka, sit lähtee kakkospiippu. Elikkä yläpiippu eka, sit lähtee alapiippu. Ja tosta kun toi tulee toi kyyhky, niin nyt se saa kyytiin. Tosta tulee yksi. Tosta tulee yksi. Katsotaan kääntyksen. Hei Keni, heitä mulle 2 kodea vielä. Kovin paukkui. Joo, no, mä en yhtään tiedä mitä mä oon, mutta... Ensimmäinen saalis saatiin. Mä osun sen ekan periseeseen. Tossa tulee toinen. Voi vittu, katso paljon lintua lähti. Tuolla saaren päällä. Älä kerro mikä lintu se oli. Ei se. Se oli sorsa, se on tuo repus. Joo, tää kuvaminen ja ampuminen ei oo ihan niin helppoa kuin mitä luulis. Kyyhky tipahtaa ihan kohta tonne käydä hakee. Täytyy laittaa uudet naakelit piippuun. Mä osun siihen yhden kerran, sit lähti sulle. Tää on siisti. Eka meni huti, toka osu. Eli monta kertaa me ollaan ammuttu. Nyt Keni veti 2, sä vedit 2, mä vedin 2. Sitten 8 paukkuu. 8 paukkuu mun mielestä. Siinä lähti toinen. Kyllähän tässä kävi nyt vähän silleen, että ei saatu mitään niinku syötävää saalista. Mutta oli hauskaa taas ja pakko sanoa, että tämmönen sää niin kyllä kelpaa olla, että ei oo yhtään kylmä. Oliko teillä kylmä? Ei oo kylmä, mä heitin kans tän tähän päälle, että alkoi tuulee ja parempi kamusuoja. Niin kyllä. Mä otan teepana päälle ja se kello vähän viiteen. Joo, se on just näin.
Niin tota, mennään tosta. No. Siis, mistä sä oot hommannut? Mistä noit saa? Mä ah, joo joo. Mut sä nähnyt mun shortsit. Hei Kenny, sulla on vielä makemmat shortsit. No ei vaan. Ei vaan. Joo. Mut ei mitään, mennään nyt tonne mökille takas. Noni odottaa siellä ja sitten unpackataan kamat. Ja, tai itse asiassa pakataan kamat ja sit lähdetään kotiin. Mä haluan myös sanoa vielä, että ja sit pitää sille leikkaa se tohon. Mä haluan myös tehdä mitenkään. Jaa, jaa, jaa. Noin. Tästähän se matka kohti kotia nyt sit alkaa. Eli tota, lähdetään menee. Kyllähän se lähti. Siinä oli launch control. Toi on aika härski lähtö, kun pistää sen päälle. Et kyllä tää niinku aika mukavasti repii jokaisella pyörällä. Jees. Ei mitään. Suunnataan kohti kotia taas. Noni. Tää päivä oli tässä näin. Ja tässä ei oikeastaan mitään se ihmeellisempää enää. Nyt mä menen suihkuun, sit mä menen nukkumaan. Mulla on niin paskana olo. Mä haluan kiittää teitä kaikki, jotka seurasitte ja jaksoitte katsoa videon loppuun asti. Ja tota, muistakaa nyt painaa peukkua, jos tykkäsitte, ja laittakaa kanava tilaukseen, niin nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Se on moro, hyvää yötä!